elämme sitä aikaa kevästä, että nyt on 8. kerta Hannikaisen kirjaolkkaria ja vieraanamme on Iida Rauma. Antakaa ihmeessä aplodit Iida Raumalle. Iida Rauma, tiedätkö mikä on 4 juuri luvulle 1369? Tähän lyhyt ja ytimekäs vastaus, ei aavistustakaan. Niin oletinkin, mutta poimin tämän suoraan kirjastasi seksistä ja matematiikasta ja vastaus on 37. Ehkä tänään en juo itse ihan niin paljon tuoppeja, mutta lupaan yrittää parhaani, koska olemme kuitenkin baarissa ja tämä on Hannikaisen kirjaolkkari 8. kertaa ja minä olen Tuomas Mustikainen ja vieraanani on kirjailija Iida Rauma, Finlandia voittaja ja myöskin apurinani, no ei nyt sentään tasavertaisena haastelijakollegana Aleksi Sibelius. Tervetuloa myös Aleksi. Kiitos, kiitos. Tuosta voisin jatkaa ihan lyhyesti, että miksi nostin tämän 4 juuren tähän mukaan. Toinen romaanisi seksistä ja matematiikasta julkaistu vuonna 2015 kertoo päähenkilön Eerikan tarinaa ja hän on ilmiömäinen numeroiden kanssa ja hän on niin sanottu laskupää ja hän kykenee oikeastaan aika isojenkin numeroiden pyörittämisen päässä ja Eerika tapaa yliopistoaikana Henrik-nimisen miehen ja tämä Henrik on myöskin ensimmäinen seksikumppani Eerikalle. Mutta Eerika ei oikeastaan ei halua ollenkaan sanoa Henrikille, että kuinka monta seksikumppania hänellä on ollut, kun Henrik kysyy. Ja koska Henrik pitää muutenkin Eerikaa todella outona, niin Henrik sanoi ääneen, että mikä on juuri tämän saman numeron 4 juuri. Se on 37. Hän arvottelee, onko kenties Eerikalla yhtä paljon seksikumppaneita. Mutta vastaus on jotenkin, että ei ihan niin paljon, mutta ei myöskään kehtaa sanoa sitä, että hän on ensimmäinen. Haluatko kertoa vähän tarkemmin tästä romaanista meille, missä ja millaisissa olosuhteissa kirja syntyy? Kiitos. Tähän oli mahtava alustus seksistä ja matematiikasta romaanille. Tämä kirja ilmestyi vuonna 2015 ja nimensä mukaisesti se kertoo seksistä ja matematiikasta. Ehkä jos haluaa tästä laventaa, niin voi ajatella, että seksi on joku sellainen meidän konkreettisen maailman yksi sellainen jotenkin konkreettisimpia asioita, että se on hyvin ruumiillinen asia. Se on sen takia myös monesti jonkinlaisessa kulttuurisessa marginaalissa, vaikka se on samaan aikaan tosi paljon esillä. Ja tässä kirjassa on jatkuva jännite sellaisen jotenkin ruumiillisuuden, konkreettisen maailman, elävien olentojen ja sitten toisaalta hyvin sellaisen niin kuin abstraktin ajattelun ja abstraktiin ajatteluun liitettyjen ideaalien välillä. Että tässä onkin kyse siitä, että miten me sen perusteella, että miten me nähdään tietyt olennot vaikka järkevinä ja älykkäinä tai tietyt ihmiset järkevinä ja älykkäinä, niin ollaan taipuvaisia alistamaan ja kohtelemaan huonosti niitä, joita ei nähdä järkevinä ja älykkäinä. Ja Eerika tätä jännitettä surullisesti elää omassa elämässään silleen, että hän on ihminen, jolle abstrakti ajattelu on hirveän luontevaa ja helppoa, mutta jolle kaikki ruumiillinen ja konkreettinen on tuskallista ja vaikeaa. Ja mä yritin hänen henkilöhahmonsa kirjoittaa tällaisen ongelman, joka mun mielestä on jossain länsimaisessa kulttuurissa laajemmin nähtävissä. Ja jotta haastattelumme rakenne ei olisi liian suunniteltua, niin hyppään saman tien tuohon hävityskirjaan, joka on tuorein Finlandia voittaja, onneksi olkoon siitä. Ensimmäinen Finlandia-palkinto Turkuun. Ihan mahtavaa. Onko palkinto muuttanut jotenkin sun elämää tai näetkö itsesi jotenkin erilaisena kirjailijana tämän palkinnon jälkeen?
mä haluaisin sanoa, että pieni askel minulle, mutta suuri askel Turulle. Mutta siis tietenkin se on ollut tosi iso juttu itselleni ja validoi omaa kirjailijan työtä ja tuo lukijoita teokselle, mikä on tärkeää, koska mä oon aina ollut aika yhteiskunnallisesti orientoitunut kirjailija, pyrin vaikuttamaan ihmisten ajatteluun ja sitä kautta ehkä jollain tavalla myös maailmaan ja sitä varten sitä haluaa, että mahdollisimman moni löytäisi kirjat ja Finlandia-palkinto on ollut siinä tosi keskeisessä osassa. Tartun ihan lyhyesti tuohon sanomaasi. Ehkä olet mennyt tuoreille kauppatorille pystyttämään jonkun, no ei nyt viiriä, mutta jonkun lipun sinne, koska iso askel. No tosiaan tällä samaisella klubilla on vieraana Kauko Röyhkä, Peter Sandström ja Heikki Kännö myöskin. He ovat olleet Finlandia-ehdokkaina ja valitettavasti he eivät ole tulleet palkituksi ja onneksi sinä olet tullut. Niin haluaisin keskustella hieman verran tästä ylipäätään Finlandia-palkinnosta ja kuten varmasti moni paikalla olija tietää, niin se on kustannusyhdistyksen perustama kirjauspalkinto, jonka päämääränä myöskin edistää kirjan myyntiä ja se on myöskin palkinto, joka tuo myyntiä toiseen, esimerkiksi vaikka Runeberg-palkinto. Se ei tietenkään poista esimerkiksi Iidan tai yhdenkään Finlandia-kirjan arvoa. Se on hieno asia, että kirjat myyvät, edes jotkut kirjat myyvät. Mutta taannoin tästä ehkä 10 vuotta, en muista tarkkaan, Image-lehti teki jutun nimenomaan Finlandia-palkinnosta ja mikä Finlandia-palkinto on tai mikä sen arvo on. On jäänyt mieleen vaan, että Kari Hotakainen, joka on siis voittanut itse Finlandia-palkinnon, sanoi, että ongelma palkinnossa on, että se on perustettu. Mitä mieltä olet sinä itse? No ymmärrän hyvin, minkä takia Kari Hotakainen sanoi niin. Se on palkinto, joka tähtää myynnin edistämiseen ja vaikka niin ajattelen, että se on hirveän hyvä asia. Suomihan on sillä tavalla niin pieni kielialue, että täällä on kaikkien kirjailijoiden aika hankala saada minkäänlaista toimeentuloa just kirjan myynnistä, koska niin lukijoita on yksinkertaisesti niin vähän. Mutta tietenkin sitä samaan aikaan miettii sitä, että niin aina kun huomio imeytyy johonkin yhteen kirjailijaan ja yhteen teokseen, niin se on poissa muualta. Ja et itse koen, että olisi tosi tärkeää, vaikka mulla nyt onkin se onnistumisen hetki tässä, että sitä joku sellainen kirjallisuuden monipuolisuus säilyisi mediassa. Et toivon, että siellä on jotain muitakin esillä kuin minä esimerkiksi. No, hävityskirja on ollut aiheena tosi tärkeä ja se onkin saanut paljon kiitosta koululaitoksissa piilevästä väkivallasta ja sen todenmukaisesta kuvaamisesta. Se on aihe, johon varmaan surullisen moni meistä pystyy samaistumaan ja lähdin miettimään, että onko vaikea lähteä kirjoittamaan näinkin rajusta aiheesta? No ihan kaikesta on hankala lähteä kirjoittamaan. Kirjoittaminen on aina mun mielestä vaikeaa puuhaa, mutta joo, tämä oli erityisen vaikea kirja kirjoittaa. Tämä oli hyvin henkilökohtainen kirja, mutta kyse ei ollut oikeastaan pelkästään siitä, että mä luulen, että ehkä iso ongelma oli ylipäänsä se, että millä tavalla meidän maailmassa kuvataan lapsia ja että minkälaisia käsityksiä meillä on lapsista. Ja tosi helposti, kun lähtee kirjoittamaan kirjaa, missä puhutaan lapsista, niin sitten ne jotenkin kulttuurissa lilluvat käsitykset asettuu osaksi myös sitä teosta ja sen kieltä ja ajattelua, vaikka ei haluaisi. Ja tuntui tosi vaikealta löytää sellaista kulmaa kirjoittaa, missä se teksti ei olisi jotenkin pienen tai lässyttävän tai yhdentekevän kuulosta. Ja joka kerta, kun mä puhun mun kirjasta, niin mä pelkään, että sieltä tulee se sama sellainen joku sellainen kamala käsitys, jonka mukaan lapsiin liittyvät asiat on lapsellisia ja yhdentekeviä ja sellaisia, mistä aikuiset ihmiset voi vähän silleen hyvän tahtoisen alentuvasti olla kiinnostuneita, mutta joille ei ole oikeasti mitään painoa, koska lapset ei ole täyspainoisia ihmisiä. Jatkokysymyksenä tähän. Huomasin, että pystyt kuitenkin tosi hyvin painottelemaan tässä tekstissä myös, tai tasapainottelemaan huumorin kanssa. Siellä oli ainakin kaupunkikuvauksissa humoristisia kohtauksia ja mietinkin, että miten sä sitten tasapainottelit näiden tyylien kanssa. No mä en hirveästi ajattele huumoria, kun mä kirjoitan. Mä tiedän, että mä oon niinku taipuvainen kirjoittamaan
silleen, että se on oletettavasti niin kuin osasta lukijoista toivottavasti hauskaa ja osasta ei lainkaan hauskaa, koska se on niin mustaa huumoria ja se on mulle hyvin luonteenomasta ja syntyy aika spontaanisti. Et musta tuntuu, että sellainen isoin tasapainottelu oli siinä, että miltä kuljettaa vaikka niin iso määrä kaikkea tietoaineesta siinä kirjassa ilman, että se tuntuu silti joltain kamalalta turistioppaalta. No, voin kyllä taata, että ei se tuntunut turistioppaalta. Kiinnittäisin huomiota nimenomaan tähän kaupunkikuvaukseen ja nimenomaan kun siinä yhdistyy myöskin vihaa Turun päätöksentekoa kohtaan, mikä on täysin ymmärrettävää, niin nautin äärimmäisen paljon hävityksessä nimenomaan kohtauksesta, vaikka liittyy kauppatoriin ja toriparkkiin ja siihen, kuinka Turku ja Turun päättäjät ovat perseestä. Niin se vyöryttävä tekniikka, miten sä vyörytät niitä sanoja peräkkäin, niin siitä tulee tietysti semmoinen aika hengästynyt olo, mutta myöskin hyvä mieli, koska tavallaan tulee kokemus, että niinpä juuri näin, että tässähän juuri ne sanat, mitä olen etsinyt jo parikymmentä vuotta tämän uusia turkulaisena, niin eikö ole kuitenkin aika hienoa, että ensimmäinen Finlandia-palkinto tulee Turkuun kirjalla, joka haukkuu Turkua? Siis tämä tuottaa mulle hyvin paljon tyydytystä. Mä juuri kehittelin päässäni Turun jollekin matkailuelimelle sellaista jotenkin myyntilausetta, millä voisi mainostaa Turkua turistikaupunkina muualle. Ja mun mielestä sellainen tule katsomaan Turkua ennen kuin se puretaan, niin voisi olla esimerkiksi hyvä. Tosiaan käsittelet paljon muutakin kritiikkiä tässä kirjassa. Siellä on esimerkiksi medikalisaation kritiikkiä, aika paljon nostettavissa Turku-kritiikkiä. Ovatko tällaisessa julkisessa keskustelussa sun mielestä nämä muut aspektit tässä kirjassa niin jäänyt vähän varjoon? No siis ehdottomasti se niin kuin lapsiin koulussa kohdistuva väkivalta on asia, joka on eniten noussut sieltä esille, ja se on mun mielestä hirveän ymmärrettävä juttu. Se on asia, josta monilla on kokemusta, ja se on asia, mistä monilla on myös kokemus siitä, että ei ole tullut jotenkin kuulluksi, jos on vaikka itse ollut joku väkivallan kohteena, tai vaihtoehtoisesti, jos joku läheinen on ollut, että siitä ei ole koskaan puhuttu jollain oikealla tavalla, ja mä niin kuin ymmärrän, että kirja osuu hyvin sellaiseen kohtaan. Toisaalta siinä ei ole kyse vain kouluista, siinä on kyse lasten kohtaamasta sorrosta yleisemminkin ja siitä, että millä tavalla kaikenlaisessa sorrossa, missä joku yhteisö tai ihmisryhmä on alistamassa jotain muuta pienempää tai heikommassa asemassa olevaa ryhmää, että miten siellä on aina olemassa jotain samankaltaisia jotenkin universaaleita väkivallan mekanismeja, mutta ymmärrän, minkä takia toi kouluasia on noussut esille ja se on mun mielestä myös hyvä asia, että se on noussut. Jos laajemmin katsoo sun tuotantoa ja ehkä tässä vaiheessa on väärä aika nostaa tämä koko tuotanto esiin, koska se olisi pitänyt jo tässä haastattelun alkupuolella kerrata, niin kerrotaan se nytten. Eli ensimmäinen teos, Katoamisten kirja, julkaistiin vuonna 2011. Toinen kirja, jota sivusinkin jo seksistä ja matematiikasta 2015. Ja nyt tosiaan tämä Finlandia-palkittu kirja 2022. Näitä kaikkia kolmea teosta yhdistää selkeästi yksi asia, tai montakin asiaa, mutta etenkin yksi asia, ja se on ulkopuolisuuden tunne ja ulkopuolisuus. Miksi olet valinnut nimenomaan ulkopuolisuuden kantavaksi teemaksi teoksissasi? Toi on tosi hyvä huomio ja hyvä kysymys. Helppo vastaus varmaan on se, että mulla on itselläni ollut hyvin sellainen lävistävä kokemus ulkopuolisuudesta läpi mun elämäni, mutta mä ajattelen, että ulkopuolisuudesta ei ole kyse pelkästään jonkun yksittäisen ihmisen tunteesta, vaan että kyse on jostain, minkä yhteisö laajemmin synnyttää, ja että se on monesti merkki siitä, että on olemassa joku yhteisö, jossa on jotain vikaa, vaikka yhteiskunta, jossa on jotain sorron kaltaista toimintaa meneillään, ja että se on kiinnostanut mua mun uran alusta asti, että millä tavalla
millä tavalla sellainen sorto toimii, millä tavalla vaikka joistain yksilöistä tai ihmisryhmistä rakennetaan jotenkin toisia ja vieraita ja sellaisia, että ne on täysin erilaisia kuin me, jotka kuuluvat jonnekin sinne sellaiseen valittujen meidän oikeiden ihmisten piiriin. Millä tavalla vaikka näistä jotenkin sorrotuista yksilöistä tai ryhmistä monesti puhutaan silleen, että ikään kuin heidän puheellaan ei olisi mitään väliä tai että he ei oikeastaan edes kykenisi puheeseen. Että esimerkiksi lasten tai muiden sorrettujen ryhmien puhe kuulostaa meistä monesti jotenkin merkityksettömältä tai mielettömältä tai siltä, että sitä ei tarvitse jotenkin varsinaisesti edes kuulla puheena. Tai että miten niin kuin äärimmillään just sorrettujen ryhmien ja yksilöiden niin kuin kärsimyksen kokemus ja tunteet vähätellään tai nähdään, että heillä ei voi olla kärsimystä tai tunteita. Että tällaiset asiat on kiinnostanut minua tosi pitkään ja musta tuntuu, että mä oon 2 ensimmäisessä kirjassani pyörinyt niiden ympärillä ja sitten tässä hävityksessä koitin päästä jotenkin suoraan johonkin kamalaan pimeyden ytimeen. Joo, huomas kyllä tuossa hävityksessä, että sorto herätti mussa Nietzschen idean tällaisesta vallantahdosta, joka hänen mukaansa toimii ihmisten käytöksen ja motivaation ohjaavana tekijänä. Ja se näkyy tässä tai manifestoutuu tässä hävityksessä mun mielestä siinä alussa tosi selvästi juurikin tällaisen väkivallan ja kiusaamisen kautta. Ja sitten huomasin, miten tämä päähenkilö tässä kirjan aikana kehittyy itse tosi vahvasti ja alkaa itse kanavoimaan tätä valtaansa eri tavalla ja alkaa vastustamaan vähän näitä kiusaajia ja sanomaan vastaa siihen. Ja tavallaan niin kuin saavuttaa itsensä hallitsemisen, miten Nietzsche sitä ehkä kuvaisi. Ja mietinkin, kun nyt meillä on tässä yhteiskunnassa paljon erilaisia ongelmia, ilmastokriisiä ja sun muuta, niin miten onko sulla jotain vinkkejä, että miten meidän normaali-ihmisten kannattaisi lähteä kanavoimaan tätä meidän omaa vallantahtoa? No toi on varsin iso kysymys. Siis kyllähän me tarvitaan joku silleen tosi perustava yhteiskunnallinen muutos. Toivon mukaan ei veristä vallankumousta, mutta kuitenkin jotain sellaista, joka laittaa asiat hyvin uuteen järjestykseen. On hankala nähdä, että miten muuten me kyettäisiin reagoimaan ekokatastrofin haasteisiin. Mutta tämä on jotain sellaista, mihin niin liian isoa, että osaisin siihen vastata. Että mun oma tapani toimia on yrittää kirjoittaa ja sillä tavalla jotenkin tarjota muille ihmisille ehkä ajatuksia, mihin he voi tarttua, mutta siihen on syynsä, että minkä takia en ole vaikka politiikassa mukana. Että sen tyyppinen taas ajattelu on mulle vierasta, että millä tavalla organisoidaan asioita tai lähdetään tekemään jotain konkreettista kampanjointia ja muutosta. Tässä seksistä ja matematiikassa kirjassa näkyy hyvin nämä samat teemat, mitä sivusit juuri tuossa ennen Aleksin kysymystä, niin siellä päähenkilö Eerika on tämmöinen, voisiko sanoa jopa jonkinlaisella autismin kirjolla oleva ihminen, jolla on äärimmäinen numeropää ja lahjakas matematiikassa. Ei ehkä voi sanoa välttämättä syrjäytynyt, vaan syrjään vetäytyvä henkilö. Ja sitten taas hänen siskonsa on kehitysvammainen Emilia. Ja sitten myöskin kiinnostava henkilö on tämän Eerikan työkaveri tai entinen työkaveri Tom, jonka raiskauksen uhriksi Eerika myöskin joutuu. Niin tässä on niin hyvin erilaisia hahmoja, joita selkeästi niin kirjoitat hyvin auki niitä, että et selitä asioita läpeensä auki ihmiselle, vai tarjoat semmoisia hyviä väyliä. Onko nyt ymmärtää erilaista huonoinvointia tässä yhteiskunnan piirissä ja tavallaan mulle itselle lukijana tuleekin sellainen olo, että tässä on totaalisesti onnistuttu kirjoittamaan jotain auki ilman mitään alleviivausta. Kuinka tarkkaan sun kirjoittamisprosessi ylipäätänsä on? Miten sä niin luot niitä hahmoja tai mitä sä ajattelet ennen kuin syntyy riviäkään? Kiitos, olipa kauniisti luonnehdittu. Mä
kun mä ryhdyn kirjoittamaan, niin mulla on monesti mielessä kysymyksiä, joihin mulla ei ole vastauksia, koska se olisi liian helppoa, jos ne tietäisi etukäteen, että vaikka seksistä ja matematiikasta kirjaa kirjoittaessa mulla oli niin kuin isona kysymyksenä se, että miten elää mielekästä ja merkityksellistä elämää, kun tietää, että meidän niin kuin maailma on menossa kohti niin massiivista tuhoa, tai se on jo tapahtumassa. Ja mä niin kuin teen hyvin sellaista niin kuin tarkkaa suunnittelua vaikka rakenteen tasolla, että mulla on monesti jotenkin ajatus siitä, että kirja koostuu tällaisista palasista, mutta että henkilöhahmot on jotain sellaista, mitä tapahtuu aika orgaanisesti, että se on enemmän silleen, että ne alkaa elää mun päässäni ja tavallaan palvella näitä niin kuin teeman kysymyksiä, että sit mä henkilöhahmoja käytän siihen, että mä voin heidän kauttaan ilmentää jotain sen niin kuin kirjan kysymyksistä, mutta heihin mä en tee mitään sellaista erityisempää suunnittelutyötä, että henkilöhahmot tuntuu musta monesti samalta kuin tutut ihmiset tai oikean elämän ihmiset. Ja nyt minun on pakko lisätä, että mä jäin vielä miettimään tätä, niin kuin mitä tehdä asiaa tässä tilanteessa. Ja niin kuin yksi asia, mitä tosi paljon toivon, on se, että kaikessa poliittisessa päätöksenteossa olisi pakko arvioida aina eksplisiittisesti sukupolvivaikutukset, että millä tavalla tämä vaikuttaa tämän hetken lapsiin ja millä tätä vaikuttaa 100 vuoden päästä eläviin ihmisiin. Ja että se olisi sellainen, mikä ainakin siirtäisi jotain keskustelua ja sitä, että minkälaisia ratkaisuja voidaan tehdä niin parempaan suuntaan. Joo, toi on tosi tärkeää, että me ollaan myös moraalisesti vastuussa tulevien sukupolvien elämästä, vähän niin kuin me ollaan toisistammekin myös. Ja haluaisin vielä palata tähän henkilöhahmoihin. Hävityksessä päähenkilö käy Kaarinan peruskoulua musiikkiluokkaa ja mietinkin, että kuinka todenmukaisia siellä on ollut näitä henkilöitä, että onko joku tunnistanut itsensä jostain kohdasta ja jos on, niin millaista palautetta sitten olet saanut tästä kirjasta? No, ihmisethän tunnistavat itsensä kirjoista silloinkin, kun he eivät ole siellä, että aina joku tunnistaa itsensä. Mutta toi on toki niin kuin silleen erityistapaus ja ymmärrän, miksi kysyt hyvin sen takia, että kaikki mitä alle tapahtuu koulussa, niin pohjaa hyvin tarkasti mun omiin kokemuksiin kouluajoilta. Että mä pyrin siellä sellaiseen samanlaiseen dokumentointiin ja tarkkuuteen kuin siinä, kun mä kuvaan Turun kaupungin hävitystä, niin vastaavasti se pohjautuu tutkimustyöhön ja muiden tekemään tutkimustyöhön ja kirjallisuuteen, eikä ole jotain, mitä mä olisin itse keksinyt, niin samaa mä yritin myös siellä koulukuvauksessa, mutta samaan aikaan mä tein siellä niin kun ratkaisuni oli, että vaikka kokemukset vastaa hyvin tarkasti mun kokemuksia, niin mä voin muuttaa sivuhenkilöitä ja kirjoittaa heistä fiktiivisiä ja keksiä mitä tahansa ominaisuuksia, yhdistellä sieltä niin kuin todellisten henkilöiden, jotka koskaan eivät ole niitä kouluja käyneetkään, niin piirteitä ja rakentaa sieltä henkilöhahmoa, että sen ei pitäisi olla sillä tavalla oikeasti kenenkään tunnistettavissa sieltä. On kiinnostavaa ehkä, Aleksi, huomata, että mehän lupasimme syksyllä, kun aloitimme klubin, että keskustelemme häpeästä ja syyllisyydestä ja Turusta. No, Kaarina mainittiin juuri, mutta häpeä ja syyllisyyttä ei vielä juuri kertaakaan, niin lunastetaan nyt lupaus. Tässä seksistä ja matematiikasta kirjassa on erittäin hyvä kohtaus mielestäni liittyen syyllisyyteen. Juuri päähenkilö Eerika, matematiikan tutkija ja asunut Berliinissä ja elänyt aika erillistä elämää omasta ydinperheestään, vanhemmistaan, kehitysvammaista siskostaan. Ja hän ei ole mennyt esimerkiksi jouluna kotiin tai oikeastaan ollut yhteydessä keneenkään. Sitten hän soittaa siskolleen Emilialle ja oikeastaan hän ei tiedä mitään heidän elämästään. Sisko on joutunut tämmöiseen hoitokotiin. Se on hyvin lyhyt puhelu ja tavallaan sisko on menossa iltapalalle ja siinä on monenlaisia tunteita. Hän käy läpi ja nimenomaan syyllisyys on vahvimpana siinä. Niin miten ajattelet syyllisyyden joko kirjailijana tai päähenkilön osalta tai ylipäätään, kuinka paljon syyllisyys ohjaa sinua henkilönä
ja kirjailijana? Kiitos. No, mähän olen ateistisessa perheessä kasvanut äärimmäisen synnintuntoinen ihminen sellaiselta perusviritykseltäni, mutta mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin sitä enemmän mä huomaan ajattelevani, että syyllisyys ei ole sellainen jotenkin vaikka poliittista toimintaa ohjaavana niin kuin tunteena hirveän hyödyllinen. Että se ehkä johtaa siihen, että sitten me jotenkin yritetään jotenkin kuulostaa paremmilta ihmisiltä ja jotenkin ruoditaan sitä, mitä kaikkea hirvittävää me ollaan tehty ja tässäkään en pysty tekemään oikein, mutta se ei välttämättä johda johonkin positiivisiin tekoihin ja musta tuntuu, että mä näen tämänhetkisessä jotenkin kulttuurissa tosi paljon syyllisyyttä ja sellaista jotenkin ehkä niin kuin voimatonta syyllisyyttä, joka ei niin kuin ohjaudu mihinkään niin kuin mielekkääseen toimintaan ja niin kuin olen koittanut itseäni irrottaa sieltä ja niin kuin siirtyä itse kauemmas syyllisyydestä. Joo, tuossa hävityskirjassa oli kohtaus, jossa päähenkilö koki paljon häpeää siitä, millaisen aseman on saanut tässä sosiaalisessa kontekstissa, mikä oli tämä luokka. Ja sitten yhdessä vaiheessa hän havahtuu, että hänen ei tarvitse kokea syyllisyyttä, koska hän ei ole tehnyt itse mitään väärää. Että tämä oli mun mielestä hieno jaottelu siinä, miten normaalisti me tosi usein sekoitetaan häpeä ja syyllisyys keskenään. Ja tässä se tuli erittäin hienosti esiin, että häpeällä ei ole mitään tekemistä itse moraalin kanssa, vaan itse syyllisyydellä on. Ja tämä antoi tälle päähenkilölle tietyn tavalla voimauttavan tunteen, ja hän alkoi sitä kautta sitten käymään tätä taistoa näitä kiusaajia vastaan. Ja alkoi sanomaan vähän vastaan ja pitämään omia puoliaan. Oliko tämä ihan tietoinen jaottelu tässä kirjassa vai tuliko se ihan automaattisesti, että olit alun perin jo ymmärtänyt tämän syyllisyyden ja häpeän eron? Se on sellainen, mitä mä olen ajatellut ja tosi ihanaa, että se on välittynyt sieltä. Kiitos. Se on tosi toistuva elementti mun mielestä, että jotenkin ihmiset, jotka kokee väkivaltaa, niin tuntee siitä sekä häpeää että syyllisyyttä ja että se on jotenkin sillä tavalla lamauttavaa heille ja sitten taas ne, jotka harjoittavat väkivaltaa, niin jostain syystä jotenkin pääsevät ilman kumpaakaan jatkamaan elämäänsä. Ja tämä oli tosi iso dynamiikka myös hävityksessä ja siinä, että mitä A kokee siellä, että millä tavalla hän voisi sysätä ne negatiiviset tunteet niille ihmisille, joille ne kuuluu ja sille yhteisölle, jolle ne kuuluu ja millä tavalla se jotenkin lika, joka väkivallan uhriin tosi monesti meidän maailmassamme tungetaan, niin voitaisiin tunkea takaisin siihen väkivaltaiseen yhteisöön ja väkivaltaisiin ihmisiin. Ja no ehkä voisi sanoa, että on niin kuin koko kirjan haaste ollut tehdä nimenomaan tämä siirto. No, mielestäni olet onnistunut kyllä erinomaisen hyvin siinä ja se näkyy myöskin siinä tekstin seassa sekä hävityksessä että myöskin seksistä ja matematiikassa kirjassa. Jos miettii leipätekstiä, niin sehän menee hyvin eteenpäin ja sitten tulee vaikka dialogia ja se tulee kohtauksia, missä joko A esimerkiksi tai sitten Eerika ajattelee, jolla tavalla kiteytyy ja ne sekoittuu sille hyvin saumattomasti ja tavallaan siinä on se kokemus, mitä koetaan ja mitä sanotaan tai tehdään, eriytyy mielestäni erinomaisen hyvin. Iida Rauma, kiitos kun olet tullut tänne meidän vieraaksi. Ja olet valinnut jonkun pienen lukupätkän kirjastasi, jonka haluaisit nyt lukea meille. Kiitos. Mä ajattelin, että kun ollaan kerran Turussa, niin luen täällä pätkän Turusta. Ja kun te niin erinomaisesti tähän ehditte jo viitatakin jo aikaisemmin näihin toriparkkiasioihin, niin tämä käsittelee nyt toriparkkia. A jatkoi matkaa alas Kauppiaskatua, kohti kauppatoria, joka ei enää ollut tori, vaan suunnaton mutakuoppa Turun ytimessä.
Vuosikymmenten junttaaminen ja lehmänkaupittelu olivat ajaneet ohi kunnallisdemokratiasta ja keskustaan oli alettu rakentaa massiivista maanalaista parkkipaikkaa. Ikään kuin ei yksin poliittinen päätöksentekokulttuuri, vaan myös Turun kaupunkisuunnittelu olisi jumittunut ikuiselle 1960-luvulle, jolloin valtaa pitävät inspiroituivat yhdysvaltalaisista pakokaasuhelveteistä ja visioivat Turusta automiehen kaupunkia, oletettavasti kai vastakohtana ihmisten kaupungille. Vanhat rakennukset ja puut joutivat lähteä levennettyjen kaistojen tieltä. Polkupyörille tai joukkoliikenteelle ei ollut sijaa. Nurdin oli näyttänyt aallennoita muinaisia karttoja, joissa moottoritiet oli piirretty milloin Saartamaan keskustaa ja Halkomaan Katariinan keskiaikaista kirkkomäkeä ja Raunistelon puutaloaluetta, milloin jyräämään läpi jopa Ruissalon luonnonrikkaan saaren. Maanalaiset pysäköintipaikat tukevat myös Turun tavoitetta olla hiilineutraali kaupunki vuoteen 2029 mennessä. A luki Toriparkin vaneriaitaan kiinnitetystä tiedotteesta. Positiivinen ympäristövaikutus syntyy siitä, ettei vapaata pysäköintipaikkaa tarvitse etsiä, kuin pysäköintikapasiteetti lisääntyy niin sanotusti yhden luukun periaatteella. Kotikutoinen vastine niille valheille ja epätiedolle, joita öljy-yhtiöt olivat alkaneet levittää tajuttuaan hiilidioksidin vaikutukset ilmastoon. Ne olivat tosiaan tienneet, A sanoi. Jo paljon ennen hänen syntymäänsä ne olivat tienneet ja käyttäneet käsittämättömiä rahasummia tukahduttaakseen tiedon. Uhranneet käytännössä katsoen koko biosfäärin osakkeenomistajiensa tuottojen puolesta. Hänen nähdäkseen ainoa järkevä käyttötarkoitus Kauppatorin työmaalle olisi, että parkkipaikkalobbarit, Turun kaupunginhallitusten jäsenet, asemakaava-arkkitehdit, lahjuksia jakelevat kynderit, Darren Woodsit ynnä muut öljyyhtiöiden toimitusjohtajat ja hallituslaiset viimeiseltä 6 vuosikymmeneltä rahdattaisiin kaikki parkkipaikan monttuun ja annettaisiin jonkun torinlaidan arvokiinteistön romahtaa päälle. Kyllä, vetää hiljaiseksi ja toivon todellakin, että jos Turun busseissa edelleen kyljessä näitä Kisma- ja Turku-hahmoja, niin kuin Michael Monroe, että jatkossa voisi olla vaikka Iida Raumankin kuva siinä. Otan pienen kiinnioton tähän tekstityyliin. Siellä on usein A sanoi. Kiinnitin huomiota tätä kirjaa kuunnellessa, niin tässä on selkeitä kaikuja Thomas Bernhardista, itävaltalaisesta kirjallisesta mestarista tyylillisesti. Miten vastaat syytökseen? Vastaan, että se on erittäin oikeutettu ja oikeaan osuva syytös. Thomas Bernhardin sellainen hyvin vyöryvä, vähän toisteinen virke, jossa just joku sellainen yksittäinen fraasi saattaa jotenkin olla rytmittämässä tekstiä, niin oli sellainen jotenkin, joka on vedonnut muhun ja joka toimi myös jossain määrin lähtökohtana sille, että minkälaista ääntä mä halusin lähteä hakemaan hävitykseen. Ja että se on oikein, ja että ehkä Thomas Bernhardissa muhun vetosi myös se, että se on hyvin musikaalista tekstiä. Että Thomas Bernhardilla oli niin koulutus musiikkiin liittyen, ja kun kirjoitetaan kirjaa, jossa puhutaan paljon musiikista, puhutaan musiikkiluokasta ja toisaalta musiikki, kuorossa laulaminen, yhdessä musisointi toimii myös metaforana jollekin yhteisössä harjoitetulle ihan hirvittävälle toiminnalle, kun jotenkin kaikki tempautuu mukaan johonkin yhteiseen lauluun tai käytännössä väkivallan toimintaa, niin siksi mä halusin, että myös siinä tekstissä on joku musiikillisuus. Tässä lukupätkässä ja muutenkin kirjassa niin kuvaat hyvin, tai no ainakin muussa kohdassa 1800-luvun Turun kulttuurin tuhoa ja miksei myös koko Suomen kulttuurin tuhoa siinä samalla aina lähes tähän päivään saakka. Koetko, että Turku on taas nostamassa päätään kulttuurin saralla näin Finlandia-palkinnon myötä, Logomon ja Hannikaisen olutravintolan tapaisten paikkojen myötä? No siis ehdottomastihan me täällä nostamme Turun kulttuurin tasoa parasta aikaan, että muu olisi valehtelua, vähättelyä. Vaikuttaa siltä, että onko täällä järjestysmiestä, pitäisi sitä Aleksi kantaa ulos. No, semmoinen yleinen huomio kirjoittamisesta ja näistä teemoista
tiedän, koska ennakkohaastattelussa kysyin sinulta, Iida Rauma, että ilmeisesti kirjoitat 4. kirjaa. No, et ehkä halua kertoa, että mitä 4. kirja on tai mitä se pitää sisällään, mutta kuinka paljon pyöritään samojen teemojen juuri ulkopuolisuuden tai yhteiskunnallisten huonojen asioiden parissa, vai onko kenties jo uudenlainen suunta luvassa? No mä oon todellakin varsin salaperäinen aina, että mitä tulee tulevaan tekemiseen, enkä kerro, mitä mä olen kirjoittamassa edes mun puolisolle, joka on myös kirjailija ja tavallisesti kommentoi mun käsikirjoituksia, että me näytetään toisillemme tekstit vasta siinä vaiheessa, kun sitä on niin kuin merkittävän paljon olemassa, ja niin kauan kuin ei ole, niin me yritetään kaikin tavoin hämätä ja kätkää jälkiä siitä, mitä ollaan tekemässä, joten mun tässäkin kannattaa nyt olla varuillani, eikä paljastaa liikaa sen varalle, että hän sattuu kuuntelemaan tätä, mutta toki koen, että niin kuin hävitys on jonkinlainen päätepiste ja ollut silleen, että se vapauttaa energiaa johonkin muun tyyppisiin asioihin. Toisaalta niin kuin, tietynlainen vallankäyttö ja siihen liittyvät kysymykset on varmaan sellaisia, että ne tulee aina kiinnostamaan mua ja että mun olemaan jollain tavalla osa mun jotain maailmankuvaani ja käsitystä siitä, että miten ihmiset toimii, että tuskin ne on myöskään kokonaan poissa. Tuossa tauolla Tuomaksen kanssa tehtiin tämän haastattelun ainut struktuurinen päätös, että Tuomas kysyy kysymyksen, joka teillä oli ollut siellä teatterihaastattelussa. Se jäi nyt kokonaan kysymästä, että haluatko esittää sen? Seppo Rätyä lainatakseni vittuilakseni jätin kysymättä, koska halusin vittuilla sulle, Aleksi. No ei vaan, tosiaan esiinnyttiin yhdessä Iida Rauman kanssa viime vuoden huhtikuun 21. päivä ehkä Turun Sanomien kirjaklubilla, joka on myöskin hyvä kirjaklubi, ehkä aivan yhtä hyvä kuin tämä, mutta puhuttiin paljon niin yhtenevistä teemoista, mitä mun oma romaaniini ja hänen romaaniin liittyy. Ja mulla oli semmoinen havainto, että itse kirjoitin päähenkilölle semmoista, että hän kärsii tietyistä traumoista, mitkä liittyy sotaan, ja hän palaa Suomeen ja Turkuun, niin siirtää omat traumansa kaupunkiin. Ja Iidan kirjassa taas selkeästi asia menee toisinpäin. Kaupungin traumat siirtyvät tähän päähenkilöön. Niin kuinka tietoista tämä valinta on ollut? Kiitos. Joo, mä pitkään hain Turun kaupungilta apurahaa, joka hakemuksessani oli ensimmäinen virke, joka oli Turku on traumatisoitunut kaupunki. Enkä onnistunut sillä kertaakaan saamaan kaupungilta minkäänlaista rahoitusta, mutta se oli siitä huolimatta mun niin kuin kirjani lähtökohta, että mä halusin kuvata Turun kaupungin historiaa nimenomaan trauman kautta, koska mä ajattelen, että Turku on kokenut niin monia sellaisia hävityksiä, että se ei ole koskaan niistä kunnolla toipunut ja että me ei olla ehkä vieläkään jotenkin täysin niitä sisäistetty. Ja mä mietin, että miten paljon me edelleen vaikka luetaan Turun historiaan liittyvää kirjallisuutta, miten joka kirjakaupan ikkuna on täynnä jotain kirjoja, missä puhutaan just Turusta, miten vaikka Rauno Lahtisen Turun puretut talot -kirjasarja, joka on ihan hirvittävän hyvää tutkimustyötä, niin miten paljon se edelleen herättää tunteita nähdä kuvia niistä jotenkin vanhoista rakennuksista ja vanhoista kaduista, jotka on niin kovin toisenlaisia kuin nämä, mitkä meillä täällä nyt on. Ja osasyytähän oli tietenkin se, että musta olisi hyvin vaivaannuttavaa puhua jostain trauman vaikutuksista omaa itseeni, että vaikka mä halusin laittaa oman kokemukseni tänne kirjaan jossain muodossa ja käyttää niin kuin omia kokemuksiani eräänlaisena tapauskertomuksena, jonka kautta voi avata laajempia niin kuin koko maailmaan liittyviä kysymyksiä, niin mä en silti halunnut kirjoittaa itseäni sinne suoraan. Mä niin kuin vierastan sen tyyppistä kirjoittamista omalla kohdalla, ja että olisi ollut vaivaannuttava kuvata jotain trauman vaikutuksia omassa elämässä, joten mä halusin kuvata ne kaupungissa, joka on kaikille niin kuin tunnistettava ympäristö, oli sitten turkulainen tai ei. Ja toinen syy oli se, että meidän ekokatastrofi on niin massiivinen ja käsittämätön asia, että meidän on jotenkin hankala hahmottaa, että mistä siinä on kyse, minkälaista se ympäristötuho voisi olla. Se ei tunnu meistä konkreettiselta, ja siksi mä halusin kuvata jonkun sellaisen meille
konkreettisen kokoisen ympäristötuhon tosi yksityiskohtaisesti, ja että siinä Turku on erinomainen esimerkki. Kirjallisuushaasteluissa on tapana nykyään kysyä aina, kuinka paljon on totta ja kuinka paljon ei ja kuinka paljon on autofiktiota ja kuinka paljon ei, niin pysytään sitten tässä samassa linjassa. Ja no en kysy sinulta kuinka paljon autofiktiota, mutta jos nyt oikeasti katsoo hävitysromaania, päähenkilö A ja se toinen keskeinen henkilö Ira, niin jos sitä lukee niin koska siellä on paljon omakohtaisia asioita mukana, niin kuinka paljon A ja Ira on yksi henkilö? Aan ja Iran voi lukea yhden henkilön eri puolina tai kuvauksena jonkinlaisesta itsevihasta tai kamppailusta. Aan ja Iran voi lukea myös trauman kautta, että jos trauma on jotain sellaista, mitä ei voi jotenkin sisäistää osaksi omaa elämää, koska se on ylipäänsä jotenkin ylittää käsittelykyvyn. Sen takia, että yhteisö ei pysty käsittelemään sitä tai ottamaan vastaan sitä, kukaan ei kuule jotain kärsimystä ja silloin siitä tulee trauma. Niin mä halusin kirjoittaa Aan ja Iran dynamiikkaan jonkun sellaisen traumaan liittyvän dynamiikan. Eli että se on yhtä aikaa jotain sellaista, mitä on pakko päästä kertomaan, pakko jotenkin elää, pakko jotenkin paljastaa. Ja sitten yhtä aikaa jotain sellaista, mistä on ihan mahdotonta puhua, mistä ei missään tapauksessa voi kertoa ja mikä on täysin jotenkin liikaa ja että jos sen kertoo, niin siihen kuolee. Ja että niin kuin tapa, jolla A yhtä aikaa haluaa löytää Iran, haluaa päästä puhumaan Iran kanssa. Ja sitten toisaalta ei missään tapauksessa halua löytää Iraa eikä missään tapauksessa halua puhua Iran kanssa, niin se toistaa tätä. Ja sitä kautta mä pääsin käsiksi tähän dynamiikkaan ilman, että se olisi tällä tavalla jotenkin kuivaa ja selittävää kuin nyt, kun mä tässä puhun asiasta. Se oli mielestäni erittäin hyvä dynamiikka itsellä ja siinä lopussa vähän juurikin tämän dynamiikka mietinnän varaan, että huomattavasti sillä, tai tuntui, että sillä Iralla on tietoa, jota sillä ei pitäisi olla ja se jotenkin valaisi myös itseäni ainakin siinä, että nämä on selvästikin, ainakin miten mä sen tulkitsin, niin yksi ja sama henkilö. Mutta tosiaankin se voi tulkita myös ihan miten kukin tulkitsee. Haluaisin myös vähän palata tuohon äskeiseen Turku-aiheeseen vielä ja sanoit, että et ollut täältä hakenut apurahaa. Mitäs Kaarina, mitäs siellä on otettu tämä vastaan? Oletko käynyt kirjastossa puhumassa? Ja Turun kaupunki ei tosiaankaan ollut mulle mitenkään suopea rahoituspäätöksissä. En ole käynyt Kaarinassa kirjastossa puhumassa, minua ei ole kutsuttu. Mutta olen menossa Piikkiöön puhumaan, että se on nyt Kuntaliitoksen kautta kuitenkin samaa kaupunkia, että tavallaan sinne niin kuin laitamille pääsen, mutta en itse sinne jotenkin keskustaan. Mites vaikka et todellakaan paljasta sitä niin kuin 4 romaania tai tarkkaa aihetta, niin onko kuitenkin tarkoitus jatkaa varsinaissuomalaisten kuntien tai kaupunkien haukkumista? Tämä on nyt niin kuin hyvin niin kuin yksityiskohtainen kysymys, enkä ehkä kirjani kohdalla aio vastata tähän, mutta siis tällä niin kuin yksityishenkilönä aion ehdottomasti, että se on niin kuin mulle rakas aihe haukkua vaikka Turkua ja turkulaista kunnallispolitiikkaa ja rakennuspolitiikkaa, niin todellakin aion haukkua sitä niin pitkään kuin henki pihisee. Ei anna mennä vaan, se on helppo aihe. Helppo aihe kritiikille, mutta jos käännetään vähän päälaelleen, että mitä rakastat sitten eniten? No, rakastan samaa, mitä vihaan. Silleen, että rakastan kaikkea sitä, mitä täällä ei ole. Eli rakastan tosi paljon sitä, että miten Turulla on pitkä historia ja hyvin ainutlaatuisen pitkä historia Suomen mittakaavassa ja miten täällä kuitenkin niin kuin aavistuksen verran tihkuu läpi ne sellaiset monet eri aikojen kerrokset. Ja jos mun kirjassani kyse on jonkinlaisesta ehkä aikamatkailusta, että trauma on jotain sellaista, että se ei kiinnity jonnekin elämän historian menneisyyteen, vaan elää sellaista jatkuvaa nykyhetkeä, niin mä ajattelen, että Turussa on myös paljon sellaista, joka on jotenkin irrallaan ajasta, sellaisia jotenkin pieniä vihjeitä siitä, että mitä täällä joskus on ollut ja jollain tavalla se menneisyys kuitenkin on täällä monesti myös positiivisella tavalla läsnä ja että se on mulle tärkeä asia. Joo, itse huomasin tuossa
kirjassa puhuit Ylioppilaskylästä. Olen itse siellä monta vuotta asunut ja toivoisin, että olisit julkaissut kirjan aikaisemmin, koska se olisi antanut ihan erilaisen näkökulman sille mun pienelle kopperolle, mikä siellä oli. Mistä sä hankit tätä tietoa tästä Ylioppilaskylästä esimerkiksi? Onko se jossain tuolla, mä en ole ikinä itse ainakaan aikaisemmin kuullut sitä, että asuisin vanhan Turun keskustan päällä. Mainitsit muuten vanhan asuntoni tai taloni myös siinä, mikä oli numeroltaan erittäin hieno. Mahtavaa. Siis, mä hankin kirjani varten tietoa tosi monesta paikasta. Mä ensinnäkin luin tosi paljon Turku-aiheista kirjallisuutta, luin 2 Ylioppilaskylästäkin erityisesti kirjoitettua teosta ja 1 opinnäytetyön Ylioppilaskylästä. Mutta sitten mä lisäksi haastattelin ihmisiä, koska monesti sellaiset jännittävimmät ja kiinnostavimmat jutut on sellaisia, mitä ei edes löydy mistään kansien välistä välttämättä. Ja mä sain vihjeen siitä, että niin kuin ystävältäni, joka tunsi toisen ihmisen, joka on, jolla on koulutusta arkeologina, ja hän kertoi, että hän muistaa 90-luvulta sellaisen ehkä kansatieteissä, ehkä folkloristiikasta, tai jäi vähän epäselväksi, niin tehdyn tutkimuksen, missä joku oli tutkinut nimenomaan niin kuin Ylioppilaskylän aluetta ja haastatellut rakennustyömiehiä, jotka siellä on ollut rakentamassa Ylioppilaskylää, ja ne rakennustyömiehet olivat oikeasti sanoneet, että sieltä nousi paljon kaikkea vanhaa roinaa, niin kuin Turussa on tapana, ja että se on niin kuin hyvin uskottavaa myös, että rakennustyömiehiä on neuvottu siihen, että tästä ei missään tapauksessa saa ilmoittaa minnekään, koska muuten kaivaukset tai niin kuin rakennukset pysähtyy siihen, koska tulee jotain arkeologisia kaivauksia ja museovirasto innostuu, ja että on niin kuin uskottava juttu sen takia, että tällaista oikeasti tehtiin silloin, mutta en ole päässyt selvittämään, että olisiko tämä niin kuin tutkimus edelleen jossain yliopiston mystisissä arkistoissa löydettävissä. Mä vähän niin kuin sitä tiedustelin, mutta se näytti hyvin monimutkaiselta ja hankalalta asialta, ja että siihen alkaa liittyä vesivahinkoja ja menneitä papereita ja luoja ties mitä, mutta mä niin kuin uskon, että Turusta tai että sieltä Ylioppilaskylän alta on löytynyt jotain, mutta me ei tietenkään voida tietää, mitä se on, että onko se ollut se ensimmäinen oikea Turku vai että onko se ollut joku pronssikautinen raunio tai jotain muuta vastaavaa, mutta toki toivoisin, että joku tähän asiaan päättäisi perehtyä jotenkin vielä paremmin. Mulla on ollut aika paha tapa lopettaa nämä haastattelut aina despoottisesti ja rakastan myöskin sitä tälläkin kertaa. Esitän kysymyksen, johon vastaan itse, koska jo alussa kävi selväksi, että Iida Raumalla ei ole päässälaskutaitoa, eikä myöskään Aleksilla. Eli paljon 5 potenssi 5 ja vastaus on 3125. Kiitos Iida Rauma vierailusta Hannikaisen kirjaolkkarissa 8. kerran vieraana. Kiitos Aleksi Sibelius. No pieni kiitos myös itselleni hyvästä numeropäästä. Ja kiitos ennen kaikkea teille yleisö. Taputtakaa. Olkaa hyvä. Thank you.